Tervehepä, se on TheRamses täällä näin, ja CSGO on täyttänyt 10 vuotta, ja eiköhän aika katsella, mitä se on tuonut. No, milläkäs tavalla Valve haluaisi meitä juhlistaa, kun olemme niin kiltisti odottaneet 10 vuotta ja pelaat tätä peliä koko sen ajan. Harva peli kestää edes 2 vuotta, niin että siellä pysyy player base isona, pelaaja löytyy. Ainakaan online-pelillä. Yleensä pelit vanhenee hyvin nopeasti. Miettikää vaikka, ei kovin moni enää pelaa vaikka Overwatchia. Ehkä Overwatch 2 sitten taas, kun se tulee, mutta Overwatch 1 oli aika kuollut peli ja jne. Miettii kaikki niitä pelejä, jotka on kuollut vuosien aikana sillä aikaa, kun CSGO on vaan porskutellut menemään. No. 10 vuoden kunniaksi tuli Sticker Capsule, missä on 60 kommentin tekemää stickeriä. Elikkä CSGO-fanien tekemiä stickereitä. Ei itse Valven, vaan CSGO-fanien tekemiä. Mappeja. Kasamappeja tulee takaisin, jotka on joskus ollut pelissä. Esimerkiksi Anubis ja Bridge. Mutta myös mappeja, joita ei tietääkseni ole ennen näkynyt CSGOssa. Nimittäin Blagai, Prime ja Tuscan. Tuscan on ollut kyllä joskus CS:ssä, mutta se ei muistaakseni ollut kertaakaan CSGOssa, että se on ollut just One Point Sixissä ja Sourcessa, niin. Kyllä. Mutta, eli siis CSGOn fanien tekemiä mappeja. Joo, okei. Okay. No, vedetäänpä salas. Ehkä tää tulee jotain, mitä Valve on halunnut tehdä meille niin kuin tämän kunniaksi, että hei, me ollaan odotettu näin kauan. No. Elikkä ainoa asia, mitä Valve teki, oli joku hikinen kolikko, jonka sä saat pelaamalla. Okei, no, katsellaan näitä sticker-kapseleita. Mutta hei, Valve teki silti ehkä suurimman päivityksen ikinä. Näitä voi nykyään kelailla edestakaisin. Mutta hei, käydään nää läpi. Ekana. Agent Select. Ykköspelaaja, kakkospelaaja. Player 1, Player 2. Ihan cool. Annetaan 5/10. Ymmärrän mihin liittyy. Tää on se tiimivalinta, mutta ei nyt erikoina. Ihan hieno toi teksturi. Tää on hieno. Arms Race. 7/10. Tää on komea näköinen. Mä en tiedä mihin tän laittais, mutta tää on kyllä aika meemin näköinen. 7/10. P-Day. B-päivä. Jalkapäivä. Synttärit. No, ehkä nimi on hienompi kuin mikään muuta stickerissä. Mä en tajua, mihin tätä voisi käyttää. 3/10. Baby Cerberus. Tää on johonkin skiniin liittyvä juttu. Mä en ole hirveä skini-ihminen, mä en tiedä, mihin tää on viittaus. Mutta on varmaan joku skini, mikä nimi on Cerberus. I think so. 6/10. Fire Serpentin mä tiedän. Se on se AK-skini. Mun mielestä ihan söpö näköinen, että vähän kyllä jotain krokotiilta tässä näin. Kyllä tää sopii mihin vaan asetseen, tähän sairaan hieno näköinen. Jos tästä tulee halpa, niin mä tuun hankkiin tämän. Tää on 8/10. Baby Howl. Oh my god, toi on cute, sillä on tutti. Ja se on se Howl skin. Tää on 10/10. Baby Lore. Tää on niinku Dragon Lore. Oh my god, tää on vielä cutempi. Tääkin on 10/10. Mä olen nää molemmat, jos mulla olisi jotain punaisia skinejä vaan käytössä. Baby Medusa. On tääkin nyt siisti, hei. On tää söpö. Tää on 8/10. Peaky Decade. Taas näin ihmeen kanatta juttuna. Tällä kertaa niillä on Tero ja maskit päässä. 5/10, ei mikään erikoinen. Hei, Stonks! Oikein tää on ihan mahtava kyllä. Ehkä mä annan 7/10. Joo. CS on the go. Oh my god. Tää on joku vitun mainos tolle Steam Dexille. Hei, tää oli... Joo, 7/10 tai 8/10. Tää on 3/10. Turha, en tykkää. Kana. Ihan turha. Kaliora Flashes. Tää on ihan vitun hyvä. Tää on niinku meemi. Sit se on niinku ihan hyvä vinkki. Ja siinä on netit värit. Mä en tiedä, mihin skinin toi menis kiinni. Netisti. Kyllä mä sille 8/10 voin silti antaa. Chicken Whisperer. Siinä puhutaan kanoille. Se on varmaan sit, kun sä pystyt pyytämään kanoja seuraamaan sua. Ja Inferno ilmeisesti näkyy taustalla. Ainakin
Kyllä mä olen, että toi Inferno on 6/10. Choose wisely. No ei, enpä oikein naurata. Ihan ok, mä en tiedä minkä skinin tämänkään laittaa. Sitä on turhan 4 muotoinen vaan. Ehkä 8, ei 8. 4/10. Licking Heads, tää on siisti. Oikein kieltäkin esiin niinku headshottaillaan. Paitsi että yksi asia, minkä mä nyt huomaan. Mä ymmärtäisin Clicking Heads, jos tuossa olisi CT-modeli. Koska AK:lla pystyy vaan täppäämään, mutta M4-osilla ei. Okei, kyseessä voi olla Dessu. Voi olla USPikin. USPilla pistolirundin läheltä, joo. Mut jos se olisi CT-modeli, niin se olisi enemmän AK. Mutta kyllähän CT nyt voi AK:kin pikata. Tämä on ihan pieni juttu. Tämä on 8/10, joo. Counter-Strike, oh my god, onpa tyhmä. 1/10, vitun kana. Oikeasti kanat. Cursed Mansionship. Oi voi, tää on 9/10. Siis näitä ei enää ole näitä vitun kontrakteja todennäköisenä, niin niihin pystyy kirjoittamaan, että se on aika surullista. Tätä on niin hyvä niin kuin muisteluteemaa liittyvä. Dragon's Keep. On hieno. Mä en tiedä, miten tää liittyy oikein siihen. Siinä on ehkä toi lohikärme vaan luoreista, mutta tää on 7/10. Jos toi olisi joku CSGO-mappi, niin se olisi heti siisti. Ehkä toi on cobblestone, mutta ei se kyllä ihan sitä muistuta tarpeeksi. Dragon Tail. Onpa syötti. En kyllä tiedä, mihin aseen se laittaisi. 7/10 vaan. Dreamsen Mimics. Okei. Okay. En kyllä tiedä yhtään, mitä tää liittyy CS. Okei, se on CS-keissi. Se on CS-keissi, mutta se on... Okei, CS-keissit on mimikkejä. Okei. Mennään niillä. Tää on 6/10. Se on kyllä ihan värine. Hieno värine on. Endless Cycle. Toinen plantta ja toinen defusa, toinen plantta ja toinen defusa. Ja niinku CS-matsit on ihan Endless Cycle. No joo, toi on kyllä ihan semmonen näppärä. Anna 7/10. En kyllä tiedä, mihin sopii. Exo Jumper. Okei, okay, vähän niinku Desert Zoneikin. Ihan ok, 6/10. Free Ranger. Okei, okay, tää on hauska. Granaatteja 1, 2, 3, 4, 5, 10. Joka vuodelle yksi granaatti. Ja sieltä tuli yhdestä granaatista tipu. Joo. Tää on 8/10. En kyllä tiedä, mihin tää sopii tääkään. Tää on vähän huono yhdistä, minkä... Okei, tää on ihan ok. Tän voi laittaa niin moneen skiniin. Tää on pelkästään sen takia hyvä. Tämä. Minkä hintainen tää just tällä hetkellä? 10 sentti. Kyllä se kohta on halvempi. Mutta tää tulee niin hyvin sopimaan mihin vaan skiniin. Et ihan sen takia 8/10. Good luck, have fun. Good sports. Okei, tää on ihan ok. 7/10. Ihan nätti näköinen. Sopisi ehkä paremmin semmoisen tarran johonkin hahmoakin. Good versus evil. Joo, nää on taas skinit. No ihan ok, ihan siisti näköinen. Ei silti niin CS-mainen, mitä ehkä haluaisi 10-vuotisjuhlaa, mutta ihan cool. Kyllä toi voi johonkin pyssyyn kiinni laittaa. Green's problem. Green, what is your problem, green? Tai ihan 10/10 sen takia, että tää on niinku... Meemi. CS-meemi. Liittyy CS:ään. Heti hyvä. Laser beam. Okei, okay, mä tykkään tästä. Mä tykkään tästä ihan vain, koska mä käytän Negevi Infernon banaanissa sen puun läpi ammumiseen. Ja Laser Beam on kyllä ihan hyvä nimi sille. Tykkään. Mä voisin käyttää tätä oikeasti. Jos mulla olisi sininen Negevski, niin mä laittaisin nää, jos en täyteen näitä. Täytyy komboa näitä joskus siihen. Monster. No joo. Siellä on Overpassissa se monsteri, niin ehkä se on monsteri. Sitten on niinku tää. Noble Steed. Ratsastaa kanalla. No eipä ne erikoina. P90. Hei, mä unohdin jätän tälle 7/10. 10/10. 3/10. Mä en tykkää näistä vitun kanaan meemestä ollenkaan. Jaha, siellä oli tää skinee myydä kondomi jäbä. Siellä on kanakin mukana. 6/10. Mä en tiedä mihin skiniinkään tätä laittaa. Siis ihan niin erikoinen on. Prestart.
Global Offensive, Counter-Strike, joo joo, no ihan ok. Joku 6-10. Rushmore. Tänne voisi jopa laittaa aika monen skininkin ja se sopisi silti. Tää on 8-10, tää on simppeli ja hyvä näköinen. Tää on semmonen niinku postimerkki just se, joo joo. Save me. Okei, save. Se mennään saveaamaan, mutta vittu toi kana pilaa tonkin. Vitun kanat oikeesti. 4-10. Safety statsiksi. Raspi, tää on vitun hyvä. Tää on vitun hyvä. Tää on varmaan paras tähän asti. 10-10. 10.5-10. Tää menee jo yli, koska tää on niin simppeli, että tää on hyvä. This is fine. Okei. Okay. Joo, ostake siinä. Liekeissä. Tää on ihan ok hyvä meemi. Sopii jopa skineihin laittaa. Kyllä tää 9-10 saa. TV on Mirage. Okei, tää on hauska. Tää saa 10-10 kanssa. Se tulee koko ajan. Zeus sattu. 8-10. En mä muuta osaa sanoa. Se on Zeus sattu. Ace Clutch CEO, hello. No tää on ihan cool. Tää voisi laittaa jopa aikamoinen skinny. Perkisi vähän heiluu ja väri vaihtelee. 7-10. Näytti olla menty vihdoihin ensimmäisiin holoihin. Liilaa. Glitter. Blue Gem. Kyllä mä antaisin tälle 9-10. Tää voi olla aikamoinen skinny, että pitää hyvältä. En mä tiedä, onko se ihan siisti tähän teemaan, mutta kyllä se on hieno. Koble. Vitun hieno. 12-10. Noin vitun, toi liila väri tossa noin, tää eläin tossa noin, toi ritari. Cobblestone, oh my god, toi hieno. 12-10. Conspiracy Club. Source 2 klappa. No, Source 2. Meemit on siitä mun mielestä vähän surullisia, että kun niitä meemejä tekee, niin se saattaa mennä silleen, että sit kun Source 2 tulee, niin se juoksten kustu ihan vaan niin kuin sitä varten, että ihmiset haluaa sitä niin paljon. Jos se oikeasti vittu tulee, ei tuu, ei tuu. Varsinko ne laittaa tän tänne. Voi olla tähänkin skinii, 8-10. Diffuse. Siinä on kunnon gamer girl, joka on sama aikaan robotti, ja sit se defusaa, en nyt tiedä. Millä tavalla tää kertoo CS? Tää näyttää Valorant-tarralta oikeesti. Joku on pistänyt Valorant-tarran tonne. Toi vitun logokin. Tää on niinku kuulokkeiden reunastakin on semmonen Valorant. Joo, tää on Valorant kautta 10. Get smoked. No, joo. Ehkä mulla tulee tässä smokeasta enemmän mieleen kohta Rainbow Sixiäkin smokea. Tässä tulee kaksi peräkkäin, jotka niinku liittyy enemmän muihin peleihin. No en pidä erikoisena pidä. Boom-kriteerinä. Eiks Boom ihan normaalinakin ollut jo? 7-10. Kawaii CT holo. Tää on kyllä aika söpö. En kyllä tiedä mihin mä laittaisin ton niinku mihin aseeseen, mutta on kyllähän nätin näköinen. Jos nää niinku vielä vaihtaa väriä tossa, ei nää näkyy vähän. Se on vaan tommonen, okei. Eikö nykyinen vaihtaa heilu tossa näin? Joo, on toi aika hieno. Kawaii CT holo. Miksi se pyllistää tolleen? What the fuck? On toi kyllä aika swäge. Miksi on kaksi puukkoa? Ihan OP. Mitä se... Mikä toi on? Tähti? Miksi se leikkaa tähtiä? Mä oon edelleen härittää, miksi se pyllistää, mutta kyllä tähän siisti on. Pyllistys kautta 10. Imitation. Pop dog. Ehkä tää on niinku siistein tämmösen niinku... CSGO memeorifiiliana tämmönen. Vähän cool sellaisena. 8-10. En tiedä mitä tässä pitäisi sanoa, en mä tiedä mihin tää oikein liittyy. Mä en varmaan ymmärrä tätä meemiä vaan. 7-10. En tiedä mihin skiniin sopii. Oho! Vertigo's Hero! Okei, täällä mä annan 9-10. Tää on hyvin hieno. No ikkunatkin heiluu tossa ja kaikkea. Tykkään. Zeusception. No siinä Zeus. 8-10.
Se on seos, en mä tiedä mitä tuossa sanois. Mä en ole hirveet seosin käyttäjä. 5/10. Värit on hieno, mutta en mä tiedä mihin toi sopii. Approaching site. Okei, okay, tää on vitu hieno anime-referenssi kyllä. Mä en tiedä mihin anime tee. Musta tuntuu, että tää on johonkin Jojo tai joku semmonen referenssi. Mutta tota... Tykkään. Semmonen 8/10. Just 2. Football Association. Tää on ihan hienon näköinen kyllä. Tiedätkö sille, tuon voi laittaa aika monen skininkin, että hyvä, kun se on kultainen. Kultainen sopii kaikkia. 8/10. Inti Fire. Foili. No kyllähän toi on ihan hieno. Tiedän mihin liittyy. Hieno defiuse tulossa sieltä. 9/10. Täällä on hyvin paljon overpass-juttuja näköjään tänne. Overpass-diorama. En kyllä tykkää ollenkaan. Mä en niinku handlata, mikä vitun kohta mä pistän. Tässä on niinku shortti. Tuo pitäisi olla se metalliaita, mutta ei sitä oo siinä. Tuolla on monsteri. Tuossa on CT. Onko se monsteri? En tiedä. Ei oo 7/10. Molotov. Se on palannut jo 10 vuotta. Se on 8/10. Tuo on aika siisti. Romanov's Fire. Mä 9/10, ei huono. Showdown. Aika siisti, vitun hieno. Tää on vitun hieno. 10/10. Beastit battleämässä siellä. Ten years. Wow, tossa on detailia. Tossa on oikeas detailia. 10/10 täällä. Mä en kyllä tiedä mihin aseeseen sopii, mut vittu toi kana on tossa. 9/10, koska vitun kanat. DJ Safecracker. Tossa toi teksti heiluu ja tää heiluu, mutta... Joo, joo, ymmärrän. Lenticular, okei, se on se niinku nimenen, kun nää heiluu. Onks tää lisää tommosia, missä heiluu? Freeze. Tuolla vaan heiluu piippu ja noin näkökenttä. Mikä saitti siinä näkyy? Dusti siinä, että näkyy. Tossa näkyy olevan toi shortti ja tossa on saitti. Joo, eli autolta tyyli holdaa tää ei. 9/10. Ei. 8/10 vaan. Global TV. Siinä on, se on Global TV. Kyllä mä ottaisin tälle 9/10. No joo. Magic Rasp. Oh my god, tää on vitu hienoa, jos toi näyttää eri saitteja. Näyttää B. Onko se aina B? Onko se niinku Rasp? Onko se aina, että vaan Rasp? Mä kokeilen, jos mä vaihdan siihen takaisin. Onko se aina B? Koska muuten se voisi olla silleen, että voisi tehdä vaikka haasteen, missä sulla on toi skinny kiinni, jossa ei katsoa, kumman saitin se näyttää. Jos ei se näytä, jos se näyttää pelkän B, niin sitten 8/10. Jos se näyttää A tai B vuorotelle tai jotenkin sekaisin, niin sitten se olisi 10/10. Mutta jos se on pelkkä B, niin sit ei voi tehdä mitään haastetta, että menen sille saitille, millä tämä näyttää, mutta ei. Jos se on pelkkä B, niin sitten on niin hieno. Sitten se on vain 8/10, mutta on toi siitä ihan cool, että pelkkä B vaan. Skin Lover. Se on tos pistooli. Se kattoo sitten pistoolin skineen niinku ton niinku suurennuslasin kanssa. 8/10. Inferno. Kakee. Dustia, hienee, Mirageen ukee. Tää on hieno, siinä on kaikki mapit. 9/10, mennään sillä. Siinä oli kaikki. Mutta huomasitteko, mitä Valve teki tämän eteen? Teki jonkun vitun kolikon. Tossa noin. Tu, tämän te teitte. Kaiken muun teki niinku fanit, mutta tämän te teitte, okei. Okay. Te painotte vaan niinku päivityksen julkaisen ja menitte sillä. Okei. Okay.